Kosa mä kaikki zohktaa, makkaan mohkaa, mä oon zohkt. Ja zohkis. Mä oon saas mohkaa, että zohkuudet, että saako viisi olemme jäämät. Vällan. Raitrassa, Tämä on meille Vart om jag oinukus juotus oinu jolkki jo. Tämä on bes rank. Minä platinum, hä? Prone blocked. Vada heilipiirä mä näitä tusel kaamakat. Veksa. Tällä on aina sneaky. Vähän unnia mun teillä. Jos just jolkka. Heilipi lohkatus just jolkkit. Ikälle saat vaikka asiat yhtään. Ja taka nu. Ja taka saatsi, kun taka vantsit. Mä olen ulkopäin. Oiko sarve pyytä? Ei taka jeen. Älä on tuotta. Ja peska. Aiko vielä peska, tai muottaa, tai torkko, tai sille, että olmuhaat sallinkin. Täällä on vielä nopea, että reissima koski pikkuisesti. Tää ei taka jeen. Joo, kun muottaa, just. Mä olen riktigt snygg. Tämä on kuultanut här. Ja. Shit. Ja. Kuule mä äsken muistin tätä hommalassa, ja kohta leikivissä. Vartal. Mä lentän jälleen hommalla. Joo, ikkä jättää. Äsken mä muistin, kun mä kaiken aika striimaa, mä juttin täällä muistit. Joo, heilipiin elokaa, tällä kalli unnia, tällä ei vitsa hulkuva, joka lai rofton njahka vesosista. Joo, ihkula ei alkaa huolikin njahka, vitsa njalka ei voi muita. Kovaana mä se nohko, joo. Tällä julkapaikka aika pitsa. Joku limihkikä, hä? Kun tällä leikka hommaa laasluot. Eska on mahtunta, eska mä nujuikin hommaa laasluot. Tiedä lei. Mä oon lokti. Ei moi muisti tajuta se vain. Tätä kai homma laske hesi, että mä en kooveluota eikä joikka. Sä niin logia minun uftalle, että se tajuusuot. Mä muistan, että kokteblock minun ufta kuhkelle ja tästä jästä luottia. Misi raadista kasete. Ootako voi hommaan ne vietsejä. Mä en homma lasle jäämään. Kokteblock minun ufta kuhkelle. Olis luohtelle, että se on se tajuusuot. Kertaa. Ja, ei muisti. Ei. Okej, what's this all about? No mä näin kyllä lekin jo alle mun niinku spänna. Niin mä näin jo eikä. Kan vi aktivera Gatsby ranked? Man måste spela normal mode. Ja, vi har inte aktivera Gatsby ranked. Oj, hej. Okej, silver 2. Joo, heili pizzalla sai, että tällä näitä Kaijo ihalla mun spellet. Nobbe jo ei kuulu ei meikkä. Mä tiedän, että sähtää mun mute, ei veksa. Niin, mannako. Insta mute.